Tarkoittaa sitä, että tämäkin peli on vielä kotijoukkueen voitettavissa. 30 pisteen ero on ihan kurottavissa kiinni. Ei mikään mahdottomuus, mutta nappiosumista se vaatii. Ja Pietari lähtee kahden laitahyökkään muodostelmasta. Heittopeliä haetaan. Pitkä heitto tulee ja numero 11 saa hienon kirjoiton ja numero 11 Damir Ilec. Ja Pietarin lisäpiste yli. Hämätä juoksua heitto tulee. Ei! Hän ehkä saattaa joutua vielä myöhemmin tämän pelin aikana. Pietari potku lähtee hyvässä kaaressa. Nuo Hirvonen saa pallon ilmasta. Kiveä lähtee sieltä palauttamaan ja tulee hyvin sieltä. Mutta Sökkäys lähtee jopa omalta kantilta kympillä etenemään Pietarin maalia kohti. Yksi keskusyökkääjä, sitten tulee toinen Morssonilla viereen. Hämätä. Ai. Juoksupeliä lähdetään, mutta ei. Heittopeli tulee. Interi. Siellä ei henkisiä juoksupelillä lähdetään. Numero 23. Toinen yritys ja edettävää noin 13 jaardia. Heittominen haetaan numero 8 saa. Kupees Mikki tulee ja annetaan aplodit Steelersin puheenjohtajalle Tavio Uusitalo. Ja Pietarin lisäpiste yritys kiertopelillä sieltä niin sanottu tospeli vasemmalta ja kyllä 23. Ja siellä on Steelersiltä Noah Hirvonen palauttamassa potkua taas. No aika nyt vähän vajaksi jää pallo. Noah joutuu maasta käymään pallon, että pääsee lähtemään. Mutta ei siellä. Ja Steelers lähtee hyökkäämään Heikki Silvastin johdolla. Juoksu peliä sinne pelataan. Otto Uusitalo siellä ja yhden keskushyökkään muodostelmasta Steelers lähtee. Siinä Morssonilla tulee Lauri Topperin ja viereen. Hyökkäyksen ja tietysti siihen tarvitaan myös yleisön kannustusta, että tuo hyökkäys pysähtyy ja saadaan pallo taas Steelers hyökkäykselle. Hämätään juoksua, heitetään pitkä heitto. Eli siitä ei tullut edenemistä Pietarille. No niin, nyt Samonainen selostikin ymmärsin. Samo kielenä sieltä vähän ollut vaikeuksia ymmärtää tuota ensiksi mainittua kieltä. Mutta siellä laitahyökkäys kävi sivuna ja ulkopuolella. Eli se oli laitan kiinni. Oskari on siellä kärppänä paikalla. Nyt oi,
pääsee karkaamaan tuosta puristuksesta. Juoksupelillä tulee numero 1 sieltä ja kyllä etenee maalialueelle. Numero 1 oli Timo Hansson Vinin jälkeen, koska he Irinan käteen työ loppui siihen ja puheenjohtaja Uusitaho pääsi sitten hoitamaan tuota pestiä, mutta kyllä se näyttää Tapioltakin hoituvan ihan mallikkaasti. Ja Pietarin lisäpiste yritys. Heittopeliä lähdetään hakemaan, mutta se on vähän puolelta. Pietarin muilta potkusen tällä erää. Hyvä pitkä potku. Ja se pitäisi olla hienosti kyllä. Noa Hirvosen hyppysissä ja sitä keskeltä hän lähtee tulemaan ja oi. Siinä on aika. Ja sieltä Stevens hyökkäys lähtee 20 pinnalta etenemään kohti Pietarin maailmaa. Pietari lähtee Kärmän keittoja keittämään 2 laitahyökkäjän. Muodostelussa 1 keskushyökkäjä. Ja sieltä Tossi pelillä oikealla. Ahaa, kikka peli. Ja ei aivan. Mahdollisuus omaan laitahyökkäjän Kittelellä ja sai estettyä tuon maalin. Ja siellä tulee reverse-peli. Eli suunta vaihtuu. Taas lähdetään kikkapelillä ja nyt tällä kertaa se toimii. Ja sieltä Pietarin lisäpiste yritys. Juostaan ja kyllä. Pisteitä tulee taululle. Tilanne pitäisi tällä hetkellä olla 60 tällä hetkellä. Все криво, ты не видишь, что ли? Девочки, не трогайте сейчас ja komea potku lähtee sieltä. Ja pistää sen polvelle. No niin, ja lyödäänpä käsiä yhteen, kannustetaan Steelersin hyökkäystä, että se lähtee toimimaan vielä viimeisellä hetkellä. Juoksupeliä! Näytti siltä, että puree päästään sen. Juoksua keskeltä mennään kyllä sieltä Noa rikkoa 1 taklauksen, 2 taklauksen, mutta 3. taklauksen ja saa. Juostaan keskeltä ja siitä päästään. Hyvä kaksi Lauri Tompeilta. Kaaressa pallo laitaa. Ja sieltä kiertopelillä lähdetään oikealta, mutta tullaankin vasemmalle. Numero 23. Hyvän näköistä juoksua on. Ja hän tulee sieltä rikkoo ainakin 1 taklauksen, mutta sitten...
siellä laitahyökkääjä ja running back. Juoksu pelillä, veikataan. Pitkä heitto ja itse asiassa siellä yksi laitahyökkääjä oikealla ja kaksi I-muodostelma niin sanotusti, kaksi keskushyökkääjää peräkkäin. Veikataan juoksua, heitetään, kriitityyppi ei ja on sen verran kulmalle, pallo annetaan Ojalle, keskushyökkääjälle ja siellä hyvin saadaan taisteltua jaardeja ja päästään etenemään noin 5 jaardia eteenpäin. Oikealla samalle puolelle. Ja juoksupille ja siellä on, nyt on maana auki, mene! Erittäin hyvin pelattu peli taas, juoksupeliä. Ja varmalla juoksupelillä jatkaa. Kummallakin puolella teet laitahyökkääjä Steelersin puolelta. Ja juoksupelillä lähdetään, se nyt on maana auki! Mene! Ja oikealla puolella Steelersin on kaksi laitahyökkääjää. Kuinka käy? Ja tuttu juttu show! Hyökkäysuunta vaihtuu ja tästä kentälle astuu Steelersin puolustus ja Pietarin hyökkäys. Hyökkäisen drivin jälkeen oli valitettavan huono päätös tälle. Jokainen nauri voi vaihtaa pelin suunnan. Pietarin hyökkäys aloittaa omalta 10 jaardin linjalta. Kaksi keskushyökkääjää. Ja juoksupelillä lähdetään sieltä ja pääsee etenemään muutaman jäädin verran. Steelersin teräksin kova puolustus puolella. Ja siellä yhdet laitahyökkäät kummallakin puolella, yksi keskushyökkäjä. Juoksupeli lähdetään nopea heitto, mutta siellä on pois Pietarin pelaajan käsistä. Neljäs yritys ja 3 jääriä uusi mento. Ja ohjasi Vertti on valmiina palattaansa palloa vai onkohan tulossa kenties lentopotku vai pelaako pietarilaisjoukkueen 4 yrityksen? Näköjään pelaavat. Ja siellä feikataan, huijataan, oi ja pallo tiputtaa sinne. Savolaiset on taas asemissaan. Pallo Ojalle ja sieltä pääseekö etenemään? Hyvin pääsee etenemään muutamia jardin eteenpäin. Se on erittäin tärkeää. Siinä juoksiko maaliin? Ojalle ja se on touchdown Steelers! Siellä vasemmalla kaksi laitahyökkääjää. Ja pallo Ojalle ja millä Ojalla pääsekö maaliin? Juokse! Ei aivan riittää.